tämmöisellä tennispallolla on hyvä hoitaa noita jalkapohjafaskioita. Ja aloitetaan ihan sillä, että ensin hierotaan tästä kantaluun etuosaa. Sitten mennään tonne varpaita kohti tuolta jalan ulkosyrjää pitkin ja sitten jalan sisäsyrjää palataan taas kantapäälle ja taas tänne kantapään sisäosaa. Eli lähdetään pyörittelemään tällä näin. Ja pallolla voi painaa sen verran. Se saa tuntua jopa vähän epämiellyttävältä se paino, mitä tuolla käytetään. Ja sattua se ei kuitenkaan saa. Tätä on päivässä hyvä tehdä semmonen 3-5 minuuttia. Kannattaa aloittaa sillä 3 minuutilla ja aluksi painaa aika hellästi. Ja sitten kun on tätä jonkin aikaa tehnyt, niin sitten lisää sitä painetta ja aikaa niin, että olisi se 5 minuuttia per jalka päivässä, niin silloin täältä lähtee nämä jalkoja pitkin ylös nousevat faskiat niin lähtee antamaan periksi ja rentoutuu. Monesti jalkapohja-alueen refleksit ja myöskin semmoset refleksit, jotka aktivoituu taistele pakenetilanteissa, niin ne voi aiheuttaa tätä jalkapohjien ja sitä kautta pohkeiden ja oikeastaan koko faskialinjan kireyttä. Ei mitään muuta kuin pyörittele.